la cantaba por tanto. Meila. Ei paremmin. Onko siellä sauna päällä? Ja mä laitoin sen just. No, sinä sun. Se oli 2 tuntia kylmä. Ei paremmin. 75 astetta pakkasta tuo ulkona. Vähän kylmä. Kyllä vähän lyö. Ei vissiin. Vittu kun on kuuma. Paljon kuuma. Niin on, ihan sikakuuma. Mistä ne on saanut tän reseptin? En tiedä. Voisiko ne saada josta? Onkohan noin tekokukkia? En tiedä. Ei sehän kyllä pysty oikein haistamaan, mutta ruoka vähän haisee jollekin joudulle. Mä vaan ihmettä, että miten käy, mikähän tän resepti salainen tänne? Varmaan joku ihan salainen. Ei oo hyvä. No kai loppu. Miteskö hän sillä tavalla istuu? Mikähän tän salainen resepti on? Näin on. Antakaa sitä risiniä vielä. No, tuleeko siitä? Tosta. Joo. Eli vähän isompi annos tällä kertaa. Anna nyt sitä risiniöljyä. Game Bonders. Mira.
Se on kaikki on kilpailu, se voi voittaa. Mitä? Se on ihan jalka vaan. Jalka? Jalka. Ai niin. Joo, kauppaan on, tulkaa vaan, on vähän vaan huonoa. Päivä. Päivä. Joo. Joo, en mä usko, että me tänne myymään etsivään tänne. Joo. Ei me ei toi ikinä viety mitään. Joo, ei täällä paljon viemistä olisiko. Joo. Mut kyllä mä voin sitten ottaa yhteyttä, jos tulee jotain. En mä usko, mä oon nyt 2 viikkoa jo pitänyt tätä liikettä. Eikä oo vielä viety mitään. Joo. Se on ihan... Joo. Mitä mulla täällä on? Meillä on kahdessa. Ei siellä täällä, ei täällä. Mä oon paljon saanut myytyä, jos kyllä kamaa. Miten sitten se? Mulla täällä... Vetää tunnopaa täällä vähän musiikkia vaikka. Hei, poika, alkaa sitten liikkua. Niin, joo. Ja se poika yritti peliä kynää, mutta mä oon tarkka silmänä kanssa. Kyllä huomaa, että mä en tiedä tarvi mitään myymällä etsivää. Joo, tässä on ne tahtakin joo. Joo.